Eli Nodisimulist moro, ja tää on toka jakso meidän tekkit pelailuja, ja viimeksi jäätiin tähän tilanteeseen, eli mulla on sairaan nälkää, mutta mulla on ruokaa, mä en koskaan ehtinyt vielä syödä näitä, ja mä en saanut edes täysiä palkkaa. Joten heti alusta mä etin ruokaa vielä kun mä pystyn, ja sen jälkeen lähdetään kaivoksille. Ja mä nyt en tiedä mistä mä nyt etsisin sitä ruokaa. Ehkä mä lähden tänne ja katson, että mitä tulee vastaan. Joo, eli jos ette vielä ole kattonut, niin kattokaa se eka jakso. Luultavasti ootte kattonut. Ja kertokaa, laittakaa kommenttia. Mä yritän vastata niihin kaikkiin kommentteihin. Saaks näistä vaan nahkaa vai saaks näistä kans lihaa? Saaks näistä lihaa? No ei ainakaan tosta saanut lihaa. Tän ei varmaan. Joo. Ei näistä taida saada lihaa. Siellä on joku laavalampi. Tuolla, joo. Ja täällä on puita. Mutta puut ei oikein auta. Mutta nämä auttaa. Mahtavaa. Niin. Tulee vähän ruokaakin saatua. Koska joku toi viljeleminen, tai sehän toi mitä mä, mistä mä itse tykkään enemmän, koska sitten ei tarvii loppujen lopuksi niin tätä tehdä, ettei tarvii juoksennella ympäriinsä sen enempää. Mä nyt laitan tuolta tuolta ihan jutun, ja sitten seurataan, okei, itse asiassa tuonne. Mennään sinne, koska mä näen tuolla minimapissa tommosia oranssia pisteitä. Ne voi olla joko possuja tai sitten voi olla kurpitsoita. Kyllä ne on kurpitsoja. Mä en tiedä mitä mä näillä teen, mut mä nyt otan nää mukaan, koska miksi ei. Ainakin voi tehdä jotain, en tiedä, lumiukkoja ja piirakkaa. Joo, täällä on vettä. Käydään se kattoo. Itse jotain sokeriruokoa vaikka olis. Joka on ihan hyödyllistä. Siellä on lampaita, mutta niistä ei saa lihaa. Ja sit kun vielä muistaisin, että missä suunnassa on koti. Ensin mä muistan, että se on se laavalampi. Että sen luona on jotain. Olisiko täällä päin? Varmaan ehkä. En tiedä. Okei, en ole kyllä täällä ollut. Joten olettaisin, että se olisi tuolla. En oo kyllä varma, ei mulla ole oikeastaan mitään haju, mutta kyllä mä nyt tässä kotiin löydän, että ei sen pitäisi olla mitenkään hirveä ongelma. Siinä on metsää. Joo, metsää. Täällä on possuja. Joo, täällä mä en oo kyllä ollut, mutta otetaan nyt täältä nää mukaan. Mukaan vielä. Tänään olisi siis tarkoitus päästä mainaamaan ja päästä tekemään niitä oikeita tekkit-juttuja. Okei, mulla ei nyt ole mitään sänkyä mukana. Joten tää on aika huono. Toi ei lataa hirveän pitkälle. Okei. Tämmönen mesta. Onks mä nyt tämmöstä mestaa aikaisemmin? Ja no, eli mä aivan väärässä suunnassa. Nyt. Ei tunnu oikein hyvältä. Mä haluaisin mahdollisimman nopeasti löytää kotiin. Kun mä pyörin tuolla vähän niinku tosta ympyrää, niin mun suuntavaisto meni niinku aivan niinku pilalle. Fucked up siinä. Nyt tää on näitä resursseja mukaan. Että sitten ei lopu. Tai no en mä nyt hirveesti, mä otan tän yhden puun tästä messiin. Joo. Mulla sattuu muuten olla vieläkin peacefulilla. Tässä on tää joki. Tulin niinku täältä. Täältä mun mielestä tulin. Täältä päin, että jos täältä jostain löytyy se esimerkiksi laavalampi, niin se on aika hyvä merkki, että suunta on oikea. Ei, täältä löytyy lisää vettä, joten kokeillaan tonne suuntaan.
Siinä on valoa. Ja siinä on se laavalampi. Mahtavaa, eli suunta on oikea. Eli suunta on oikea, ja eli enemmän vaan tänne päin. Joo. Siellä on jotain lumibioomia ja siellä on mun mökki. Joo, ei se niin vaikeeta ollut löytää tänne takaisin. Ja nyt mulla on vähän ruokaa. En mä tiedä, onko mulla koko jaksoksi ruokaa, mutta on mulla nyt vähän. Ja mulla ei ole hiiltä. Joten voisin tehdä hiiltä. Mä itse asiassa käytän näitä polttamiseen ja mä poltan noit, mä saan hiiltä. Jos noi riittää, tuskin nää riittää. Toivotaan, että ne riittää. Koska mä en jaksais. Pitää oikeita puuta käyttää polttamiseen. Charcoalia. Ja tätä koaliahan mä tarvin aika paljonkin. Se asiassa, että mä voin tehdä soihtuja ja polttaa lihaa. Että tästä nyt yksi menee siihen, että mä poltan noin ja sit mä laitan jonkun. En mä tiedä, mitä mä nyt siihen laitan. Polttoaineeksi vielä. Tossa on tollasta ja noita ja sittenhän soihtuja. Eihän niitä soihtuja noin tehdä. Joo, pitää lähteä sinne mainailemaan, pitää nyt sitä valmistella. Mulla on niinku vieläkin täällä ruohoa, tai tätä kasvaa täällä sisällä, että... Noniin. Kyllä tää mun mielestä näyttää ihan hyvältä tää pelin alku. Että... Kaikki näyttää rullaavan aika kivasti. Ihan aika kivasti. Joo. Tässä nytten odottelen vielä vähän, että saan nää kaikki kasaan ja lisää soihtuja. Koska soihdut on kaikki kaikessa, kun on kaivoksilla. Ja sit sieltä tulee mulle vielä vähän lihaa. Milläs mä voisin polttaa sitä lihaa? Vaikka tolla polttaa. Okei, toimiiko se? En mä tiedä. Ei tarvitse toimia. No, voi sitä yrittää. Joo, ei se toimi. Joten... Tarvii vielä jotain. Itse asiassa... Mä laitan jonkun soihdun tähän. Joten... Mitäs mä nyt laittaisin soihdun? Laitetaan vaikka... mä en haluaisi laittaa maahan soihtua. Sinne näyttää rumilta tänne. Kyllä mä tuolla yhdellä soihdulla pärjään. Laitetaan toinen, koska symmetria. Mut niinku tässä alussa mä en hirveesti mieti. Okei, no mulla ei enää mitään, millä voisin polttaa tota, joten okei, pidetään se siellä, kunnes jotain semmoista löytyy. Nyt voi nukkua. Ja joo, tässä on vielä joku paritoista minuuttia. Paritoista. No joo, miksi? Ja mä taas synnyn tänne. Mitäs tykkäätte siitä, että mä teen tämmöstä? Ja kertokaa, että löysittekö te mut... Minkä kautta löysitte mut? Löysittekö te mut sen toisen kanavan kautta? Että mä olin niinku mainostanut, vai löysittekö te mut ihan vaan itse, kun te haitte joku tämän tekkit Minecraft-pelailua, tuliks mä teidän videoehdotuksiin, vai mitä te löysitte mut? Kertokaa ihmeessä, se kiinnostaa mua. Joo, tää on eka paikka, mitä vähän raidataan. Eli siitä niin otetaan ironia, koska tää iron, tätä tarvii. Tätä tarvii aika paljon. Et mitä mä tästä teen, mä haluaisin tästä kaikki työkalut ja... Okei, toi on kopperi. Sitä ei pysty hakata. Tätä tarvii, laitetaan soihtu. Joo, täällähän on orea. Eli hakataan näitä. Näitä aika kivasti, koska ainakin tätä rautaa. Tätä tarvii. Tätä tarvii paljon, että tästä mä haluan kaikki armorit ja työkalut ja kaiken mun kivan. Ja sit siitä noit koneitakin, niihinkin tarvii sitä. Ja sit täällähän on kaikki näitä oreat, onks tuossa nyt tinaa? Joo. Eli tää on mun mielestä siistäntä tässä, että niinku täällä on niin paljon orea. Eli ei tarvii niinku luolassakin etsiä orea, vaan kun sä astut sisään, niin sä vaan kaivat niitä orea. Miksi mä nyt otan tätä hiiltä näin paljon? No, hiili on tässä tärkeetä. Eli hiili on oikeesti melko tärkeetä tässä, koska kone
osa koneet toimii hiilellä ja koneen asiaan tarvii hiiliä. Ja sieltä löytyy uutta luolaa, mutta ehkä raidataan vaikka tätä. Ja musta tuntuu, että tää jakso menee aika lailla siinä, että hakkaillaan näitä orea. Itse asiassa tää on eri kopperia, tää on industrial crafting kopperia, joten tätä pystyy tällä hakata. Ja tää on outoa, koska tässä on niin monta kopperia. Ja tätä on vähän sekavaa, mutta tää on noista kivaa. Pitää nämä mun kontrollit laittaa. Okei, tinaa ei pysty ilmeisesti hakata ihan kivihakulla. Mutta mä menen melko nopeasti, tai melko pian siis tekemään rautahakun, koska nyt mulla sitä rautaa on. Nyt aletaan edentyä vähän tässä pelissä enemmän, ja mä en tiedä mitä koneita vielä mä heti alussa teen. Musta tuntuu, että jetpack, se on aika kiva tehdä. Siis mä haluan jossain vaiheessa tehdä guarryn. Se on aika siisti. Mitä muuta? Jetpack, guarry. Sitten tietenkin niitä jotain aurinkopaneeleita ja niitä akkuja, mihin sitten virta tulee. Portin. Okei. Okay. Eli niin sit voi niinku varastoida siitä. Esimerkiksi aurinkopaneelista sitä virtaa tai generaattorista, jolla sitten voi ladata. Esim. Jetpack. Okei. Sitä mä en pysty hakata, sitä mä en pysty hakata. Tosi joutuu, koska noin näyttää niin samalta, sit osaa pystyy hakata. Näitä varmaan pystyy hakata, kyllä. Niin tää on Project Red Exploration, koska tää on niinku eri. Toi on Industrial Craft ja sit on toi, mikä se nyt onkaan, Project Red Exploration. Ja itse asiassa mulla saattaa muuten olla vielä Peaceful päällä, joo. Mä nyt laitan easyksi ja koska mä en halua jäädä hinkkaamaan tätä perushommaa, vaan mä haluan tehdä niitä koneita ja kaikkea siistiä ja niin täyttyä ja mä nyt teen melko massana näitä videoita, että mä kuvaan niin kun monta vähän niin kun yhdeltä istumalta ja näin. Mulla on vielä semmonen pieni ongelma, että mä en saanut niin kuin sitä, että mä pystyisin rekordaamaan näitä ääniä hyvin, joten te ette kuule oikein mitään ääniä. Mä laitan jotain hiljaista musiikkia tähän kyllä. Okei. Okay. Okei, okay, tehdään rautahakku ja kaikkea muuta, ja sitten tullaan hakemaan lisää näitä oreja. Laitetaan näitä nykyisiä sulamaan. Niin mä en saanut silleen, että nämä pelin äänet kuuluis, joka on vähän huono juttu. Mutta mä editoinnissa laitan tähän jotain rauhallista musiikkia taustalla. Saattaa olla jopa joku Minecraft soundtrack tai joku, en tiedä. Ai niin, sit tossa toi. Tää saadaan jotenkin järkevä sisäänkäynti tänne, jos niinku tosta. Ja sit niinku okei, tehdään niinku noin ja joo, itse asiassa tehdään silta. Okei, mulle nyt riitä blokit, mutta niinku sitten kun voi ottaa vähän blokkeja messiä tehdä tosta sillan. Joo. Eli mitä kaikkea mä tarvin? Pitää laittaa nää oret sulamaan. Tää on kolme sinne ja laitan okei. Ja mä laitan nyt yksi tonne ja toi, ja sitten tehdään lisää uuneja. Niin kuin mä sanoin, niin että uuneja tulee tarviimaan aika paljon. Tää vaikka sinne. Että uuneja tulee tarviimaan, koska näitä oreja on niin paljon eri oreja. Joten todellakin uuneja tarvii. Noin. Sitten. Jos sieltä tulee kopperia ja sieltä tulee rautaa. Ja nyt voidaan sitten aamulla puuta. Please. On mulla vähän. Ei oo paljon. Aika niukasti on tätä puuta, kyllä pitää käydä. En tiedä, tässä jaksossa ei välttämättä, mutta joskus pitää sitä puutakin käydä hakkaamassa. Et pääsis teen ton ja sitten teet itseasiassa vielä toisen. Koska, miksi ei? On sitten ainakin kaksi. Noi tonne ja noi. Nää saa täällä sulaa vielä jonkin aikaa. Sitten syödään. Vielä joku päälle 5 minuuttia jaksoa jäljellä. Joo.
Okei, melko nopeasti tää jakso on tässä mennyt. Tää on tätä Galacticraftin kopperia. Mä en tiedä mihin mä tätä tarviin ja mä en oo itse ihan varma, että mihin mä näitä tarviin, mutta mä nyt kerään näitä ja luultavasti sitten ennen ensi jaksoa vähän tutkin, että mitä kaikkea mun pitäisi, niinku mitä kaikkea mä voisin tehdä tai rakentaa ja mitä kaikkea mä tarviin ja paljonko mä tarviin. Mä en tehdä vaikka jonkun kyltin, missä sitten lukee ne ja sit voi melko kivasti niitä sitten hommata vähän niinku kerätä. Et sit mä tiedän, että et tarvii mä tän Galacticraft-kopperia tai Industrialcraft 2-kopperia tai niinku mitä mä tarviin. Eli se pitää selvittää ja paljon mä tarviin ja miten voi rakentaa. Täältä mun mielestä pitäis näkyy joo melko kivasti, et jos sanotaan, että mä haluaisin tehdä generator. Ihan vaikka siinä on tommonen, tai itse asiassa vaikka solar panel. Eiks tää oo solar panel? Noniin. Ja coal dust. Ja sitten lasia ja noi on kai aika vaikea tehdä. Niitä aika simppelisti näkee, että miten noita voi tehdä. Niin mä niitä vähän sitten tutkin. Luultavasti ensi jaksossa, tai ehkäpä tän jakson lopussa, tai sitten siinä välissä, kun mä en kuvaa. Mut joo, mä en oo varma, mihin tätä kopperia tarvii, mut tätä on sen verran paljon täällä, ja kyllä tätä varmaan johonkin tarvii joskus, että jos ei muuhun, niin tästä voi ehkä tehdä jotain armoreja tai jotain vastaavaa. Sitten tässä on tätä tinaa. Tätä varmaan tarvii, en oo kyllä varma, mutta voisin kuvitella, että tätä tarvii. Ja siellä on rautaa. Rautaa on hyödyllistä, koska raudasta voi tehdä kaikkea semmoista old school työkaluja ja niin kuin kaikkea muutakin voi tehdä raudasta, niin rauta on hyödyllistä. Tosi hyödyllistä. Joo. Tykkäättekö te katsoa tämmöstä? Et kertokaa kans mielipiteet ton alas, että tykkäättekö te katsoa tämmöstä chillimpää Let's Play Minecraftia, vai tykkäisittekö te katsoa semmoista hyvin editoitua Skywars pelivideota, mikä on niinku semmonen hauska ja nopea tempo, ne semmonen niinku hauskat hetket jostain Skywarsista, ja siinä menee niinku paljon enemmän työtä kuin tämmöseen, mut kummasta tykkäätte enemmän? Ja jos tässä on jotain vikoa tai jotain, mitä te haluaisitte, että mä parannan, tai jotain ehdotuksia tai ihan mitä tahansa, niin laittakaa kommentteihin, koska mä vastaan kaikkiin kommentteihin. Melko varmasti on aina yrittänyt vastata. Tai siis mä vastaan kaikkiin kommentteihin, mihin on niinku järkevä vastata. Et en mä niinku tuu laittaa juu tai mitään tommosta ihan turhan takia. Mitä tää on? Siis niinku portin on niinku köyhää tinaa, mitä? Mihin tommos tarvii? Joo, sit hiiltä. Hiilikin on aika tärkeetä. Mulla kyllä on melko paljon hiiltä jo, että ehkä mä en sitä nyt enää ota. Ja tää paikka. Ui juma, siis mikä? Okei, mä toivon, että mä en tipu tonne. Sanotaanko näin? Että mä otan tästä vaikka ton vähän tätä ja sit mä lähden sulattelee ja miettii, että mitä kaikkea mä voin rakentaa. Mä tuskin kyllä tarvin kopperia näin sairaasti, mutta jos, niin sitten tätä ainakin on. Voi ainakin katsoa, mitä tästä voi tehdä. Jos tästä voisi esim. Tehdä jotain työkaluja, niin se olisi aika jees, mutta koska tätä on näin paljon, niin helppo hakata ainakin osa näistä koppereista, niin musta tuntuu, että okei, ehkä mä joo, okei, mä sain sen vielä, mutta nyt en hirveesti lähde ottaa mitään riskejä tai mitenkään niinku jää reunalle, että mulla on kuitenkin sen verran tätä kamaa vielä mukana ja muutenkin. Mä nyt otan nää tästä ja mä lähden tonne syvemmälle sitten varmasti joskus. En tässä jaksossa enää. Mahdollisesti ensi jaksossa, mutta ensi jaksossa mä mitä tää on? Lead? Onko tää nyt lyijyä vai? Mitä tää on? Onks mä edes käynyt täällä? Ja täällä on niin paljon kyllä lisää tutkittavaa, että
Ja sit se tulee taas takas tohon. Okei. Okay. Mä en ota enempää näitä. Okei, mä otan raudat, koska raudasta voi tehdä kivaa. Mä uskon, että tinastakin on hyötyä. Mun mielestä, mitä mä joskus tätä pelailin, mun mielestä tinasta voi tehdä aika paljon. Tätä tarvii melkein kaikkeen. Raudasta voi tehdä tämmöset perustyökalut, niin kuin hakut, kirveet. Mitä? Tää on uranium. No, okei. Okay. Se on varmaan aika harvinaista, kun on tullut vain yksi. En mä sit tiedä kuinka harvinaista, että mä en niinku tiedä miten reagoida. Et se on vain yksi ore. Et, kyllä sitä varmaan johonkin joskus tarvii. Okei, mä nyt en enää ota näitä koppereita tai näitä. Mä otan raudat tästä. Tai raudan. Ja sit mä lähden pois. On tää nyt tullut pimeätä, kun tuota minimäppiä kattoo, niin vaikuttaa siltä. Itse asiassa mä otan nää pois tieltä, ne on liian ärsyttävät. Noin. Sieltä tuli vähän flinttiäkin. Joo, on aivan pimeätä. On oikeesti aika tosi pimeätä. Mutta tälle ei mitään örkkeä näy. Mulla on kyllä iisillä, että pitää varmaan laittaa normaalille vähintään. Siis noi ei kasva sitten yhtään. Joo. Mä nyt tässä aloin lopettelemaan. Eli joo, mä nyt lopettelen tätä jaksoa. Tässä jaksossa oli pääasiassa mainausta. Toivottavasti tykkäsitte katsoa tätä ja heittäkää peukku. Yritetään saada vaikka 30 peukkuu tälle videolle. Laittakaa kommenttia, mä vastailen niihin. Kertokaa mielipiteet tästä videosta ja kaikkea muutakin. Käykää katsomaan mun pääkanavan linkki kuvauksessa. Ei mulla muuta. Mä nyt tässä offscreenillä varmaan sulattelen nää ja katon nyt mitä kaikkea mä voin tehdä. Me nähdään seuraavassa jaksossa. Se oli minun puolesta. Moro! $360, $5 days on the wall.